Tulinpa päivä kävelylle tässä ja teen pientä nyt tätä tarkempaa kaupunkiesittelyä, että tuossa on tosiaan kauppakeskus Akseli. Akseli on siinä ja tässä, tämän paikan edes missä minä nyt on, niin tässä on Rosso. Siellä on tullut pari kertaa käytyä syömässä välillä, että semmoista joo, että nyt on tämmönen kiva, hieno ilma kävellä täällä, että näin. Mutta nyt ei kummempia tässä, että kohta tulee varmaan lisää videoita, että jatketaan harjoituksia.